Oikein loistavaa päivää juuri sinulle, se Larmo katselija. Tervetuloa Merkkarin striimipelailujen pariin. Jäätiin viime kerralla Francis York Morganin saappaissa autoon, ja tarkoitus olisi lähteä poliisilaitokselle. Jakso 2 alkoi juuri nyt, ja sit puhutaan elokuvista. So, Zach, about those bonus features in DVDs nowadays. You know, the ones from the 80s have almost no bonus material. Even if they do, it's a trailer and the visual quality is pretty bad. Well, that visual quality is a good reminder of those days. So many new audio and visual appliances were coming out back then. Do you remember the first video deck we bought? We bought it to record one of the Star Wars movies on TV. And remember when that video store opened, we spent hours there, just trying to find a good movie to rent. There weren't that many to choose from back then. I remember renting some really bad ones after reading those back cover taglines. Hey, remember? Attack of the Killer Tomatoes. Killer Tomatoes. Filmed in 1978. Produced, directed, written, and edited by John DiBello. It was really awful, but for some reason I still remember it pretty well. It had so many sequels, and the original was re-released in 95. The 87-minute-long theatrical release bumped up to a whopping 90 minutes. But that was around the time I joined the Bureau. I never have a chance to see it. I know, Zach. Once this case is over, we can watch it together. I bet we can buy a copy on the internet pretty easily. From the interwebs. Jälleen kerran pahoittelut siitä, että mä sanon täysin samat asiat, mitä mä aina sanon, kun mä pelaan tää peliä, mutta mä ajattelen, että ehkä joku on vielä ihminen, joka ei ole kattonut tää peliä eikä tiedä tästä pelistä mitään. Mutta siis Francis York Morgan on leffadikkari. Se tykkää tosi paljon elokuvista ja se tykkää käydä monologia Zagin, eli meidän kanssa, näistä leffoista. Ja varsinkin näissä automatkoilla, niin tosi paljon puhutaan elokuvista. Ja kaikki on siis niin kuin paikkansa pitäviä juttuja. Mikä on mun mielestä hirveän hauska. En ole kyllä, leffa on viimeksi kaupasta. Olisiko Into the Spider-Verse tai Pokemon? Movie. Mikä se oli se? Eikö Detective Pikachu? Jompikumpi niistä on viimeisiä elokuva, minkä mä ostin. Ja mun mielestä fyysinen media edelleen, se on vähän ehkä hölmökin jotenkin sanoa, mutta siis mä tykkään, se jotenkin tekee elokuva-illasta aina arvokkaamman, kun sä katot sen fyysisesti. Vaikka sillä ei mitään väliä. Sen takia mulla on ikävä elokuva vuokraamoi, koska se leffailta oli spesiaali, kun sä hait sen elokuvan. Ja etkä vaan laittanut Netflixistä pyörimään. But Thomas. Pleasure to meet you, Agent Morgan. We've been expecting you. I'm Thomas McLean, the sheriff's assistant. Hyvä, että kerrotaan joka kerta nämä asiat, niin ei pääse unohtamaan. Thomas McLean, sheriff's FBI assistant. Special agent Francis York Morgan. Please just call me York. It's what everyone else calls me. Very well then, Agent York. I believe I owe you a thank you for retrieving my belongings from my car. Thanks. Oh, no, just doing my job. I just, well, I want to help do everything I can to help the investigation. I just can't believe Anna was murdered. She was such a bright and lovely girl. Did you know her well? Well, no, not really. But it's a very small town. I'm sorry. It's just that this is the first really big case I've ever seen. I understand. Just try to relax. Can I have a look at Anna's file now? Yes, of course. The sheriff told me to let you through to the meeting room, but I've lost the key to the cabinet where the files are. Why don't you take a look around while I go look for it? Okay, let me know when things are ready. Zach, Thomas appears to be the kind and sensitive type. Totally at odds with the monarch. Almost a good setting for a cartoon. Jos haluaa nähdä joku tietyn leffan, niin sata varmasti juuri sitä ei löydy mistään niistä palveluista. Joo, ja siis faktahan on se, että sä oot nähnyt esimerkiksi siis elokuvan X 7 miljoonaa kertaa Netflixissä, se on ehdottanut sulle. Ja sit yhtenä viikonloppuna sulla on se, että okei, nyt mä katson elokuvan X ja se on kadonnut Netflixistä. Se on fakta, se tapahtuu aina. Ja sit ne vaan nauraa sulle siellä, että vitun läski, et näe tätäkään elokuvaa, saatana, persereikä. Lottery Extended pitäisi hankkia kyllä, ehdottomasti. Tervetuloa poliisilaitokselle. Mä tallennan heti, koska tää peli kaatuu välillä. Yritän löytää striimeistä jotain muuta kuin
uutta ja jenkkiä. Tuo on kans vähän totta. Totta kyllä. Varmaan just joku, eikö Amazonissa mun mielestä ollut aika paljon sellaista niin kuin B-luokan kamaa ja vähän vanhempaa leffaa. En tiedä sitten taas, miten niin kuin international sieltä löytyy, mutta siellä ei ollut mitään. Long-tailed flying squirrel keys. Pitääkö mä kerätä? Kai mä kerään kaikki avaimet tästä. Kolme D-leffat pakko ostaa. Mä en itse asiassa tiedä, onko tuo muus TV 3D. Onko 3D vielä niinku juttu? Amazon Prime Video on täynnä B-luokan kama. Mä jotenkin muistin, että joskus kans kattonut, että siellä olisi jopa sellaista niinku ihan hyvää B-luokan juttu. En sano välttämättä niinku huonolla. 70 kilo hapakaali, jos Jorkki kylmä varmaan söisi. Kylmä varmasti söisi. Ilon hapankaali Jorkil. Eli Thomaselle täytyy löytää avain. Avain tonne lokerikkoon. Tai mihin sitten haluakaan se avain. Hän on ihan varma. Ja se pitäisi olla joku South Flying Squirrel. Koska totta kai kaikki poliisilaitoksen avaimen perä pitää olla orava-aiheisia. Ja jostain syystä niitä avaimia on ihan helvetisti, ja niissä kaikissa joku orava. Kyllä mä katon Super Mario jossain vaiheessa. Mä vaan kun mä yli löydän sen jostain. Eikö sä puhunut siitä viimeksi, että se jossain? Jossain. Zach, there's a name written on this dumbbell. Arnold. Arnold. What? I haven't met anyone by that name yet. VR-lasilla voi katsoa 3D-hopin. Could it be the owner of this dumbbell? What do you think, Zach? You got dumbbell. Jotenkin huolettaa, kun kuuluu koko ajan tosta kovaa kolinaa jostain. Tekeekö elää jotain vaan? Cray squirrel keys. Even more squirrels. Squirrels. Turkey sandwich. The best kind of sandwich. Jäbää, kyllä mä hukkasin avain, mut etissään se. Okei. Okay. I'm on it. Kyllä Jorkki hoitaa. Kuitenkin. Kato, Emili kurkkaa sieltä, moi! Mikä boogie? Hi. Hello there, Emily. Could you perhaps show me around the office before the meeting starts? I'm sorry, Agent York. I've got my hands full. Could you ask Thomas? I don't think that's a good idea. Why? What's going on? He lost the key to the cabinet with the files and asked me to take a look around the office until he finds it. Well, I hope that doesn't take too long. Faktahan on nyt kato $12. Hi. Let me know if there's anything I can help with. Oh, there's nothing. I need help with. Okay. Why don't you lend Thomas a hand? Looking for the key. I hardly know I hardly know my way around the place. I'd help out too, but I've got my hands full. No keys are allowed to be taken outside, so the key should be somewhere in the office. Ja lisää dollareet tulee. Hyvää työtä, Emil. Saanko mennä tästä? Kämpelle hyvää iltaa kans. Internet, okei, joo. Näinhän se taisi olla viimeksi. Mainitsit siitä. Mikä täällä on? Mikä tekee sillä joku lihastyyppisen pöydän? Gen. Who the fuck is Gen? Wow. Voi olla joku random muskelijävän kuva siinä pöydällä. Täällä on jotain muuta siis. Täällä on keksejä. Sitten on jotain karkkeja. Sieltä tulee George. Kerkeenkö mä sisään, kun sä tulet pois? En kerkeä. Sä oot vissiin tulos. Okei. Okay. Georgella on sivutehtävä. Miten se kurkkaa tuolle? Hello. Okei. Okay. George, do you work out every day? Of course, Agent Morgan. Kollegoita keskusta. Ota tosta vähän. Keeps me healthy. I haven't missed a day since I started in high school. Now that's impressive. Remind me to get more exercise, Zach. But I can't do my full routine today. Se oli kuin lihasvauva sen kuvas. I haven't seen Arnold around since yesterday. Arnold.
He's a training buddy of mine. His partner Sylvester misses him too. If you see Arnold around, let me know, will ya? Can't finish my workout menu without him. Okay. I'll keep an eye out for him. Lost Arnold. No ku, siis Diamond, kun Arnold, niin se on niinku Arnold Schwarzenegger ja sitten Sylvester Stallone, tiiätsä? Kun ne on molemmat lihasmiehiä ja molemmat on tollasia näyttelijätyyppejä. Ja sitten siinä on dumppelit, tiiätsä, käsipainot. Niin, yeah, get it? Yeah. It's a funny. It's a funny. Did you want something? Hei, otapa tästä Arnold. Ja nyt lähtee. George, I found Arnold. Really? Ihan hikii päällä nahkatakki ja sitten etsä ei pääs. Täällä random kyykkyy tässä. Eikä yhtään sattuma. Sattuma aika tuskin. Oh. Arnold. Well done, Agent Morgan. Now I can work out using my normal workout menu. Good to hear that. Here's a little something to show you my appreciation. You got Arnold and Sylvester. Tässä siis kerätään näitä kortteja. So that makes us even. Niin. I don't owe you anything, and you don't owe me anything. No changes to how we work together. Just bear that in mind. Zach, he needs some friends who aren't so dumb. Doom Palace. Get it? Dumb. Yeah. Käyn se meni kattakaan sitä lihasvauvan kuvaa tossa. Tää on kyllä täynnä huumorivitsejä tää tota näin. Mä kielän kyykkää aina, kun joku puhuu mulle. Saman tien vaan kyykyt päälle. Tää on vähän tällainen... Oho, tuliko Georgi takaisin? Georgi tuli takaisin. Vähän tällainen metsästyshenkinen tää sun huone. Vai mitä Georgi? Oho, siihen mötkähti vaan istuskelemaan. Täällä se pomo vaan istuu kädet ristissä. Päivät pitkät ja miettii, mitä se tekisi. Sidelle kanssa tervehdys. Hei, tervetuloa YouTube, ei, striimipelailun pariin. Nauhoitellaan täällä samalla tätä. Most Wanted. Tähän nämä tyypit on tehty. On tiikerikalenteri. Oispa Tikru kakkonen kuule. Omassakin kalenterissa. Ihan parasta. Mä en ole ikinä oikein kattonut näitä, mitä kaikkea täältä löytyy. Onko täällä taas epäilyttävää? Koska sen mä tiedän, että siellä sairaalassa on tosi epäilyttäviä juttuja. Have you seen this child? Saispa näistä selvää. Ei näistä ei saa mitään selvää. No, I haven't seen that child. Most wanted. Se on joku poliisikoira. Abducted. 30 tonnia. Täällä on joku kaappaus menossa. Herranjestas. Kaikkeinen kyllä siitä. Konferenssiruumi, sinne ei pääse. Ja tuo on ylivoimasti parasta, miten Jorkian puskee ovista läpi. Rain until the afternoon. We should have some coffee until it stops. Ottakaa. Kaulustakissa kauluspaidassa nahkatakissa hauiskään. Ehkä hieman, ja ihan hyvä treeni. Jos on tarpeeksi kova tyyppi, niin pystyy man, woman, niin. Pystyy reenailemaan. Onko tällaista veri omaa kuvaa? Miksi nämä kaikilla on Stetsoni? Mitä nämä on? Hyvin hämmentävä. Siellä kun osuu. Paitsi tollaan jo Stetsoni. Siis mitä kuvia nämä on? Mikä näissä on niin tämä juttu? Pääsispä japanilaisen pelikehityksen sisään kanssa, niin ymmärtäis näistä jotain. Mitäs nyt Sidelle kuuluu? Täällä ei sen kummempaa oikein. Raskas viikko takana ja nyt viikonloppuun vaan odotellessa, niin pääsee oikeasti lepäilemään taas. Kyykkytreenaus oikein tulee. En ole koskaan nähnyt kenenkään tekemään tota kuin pelissä. Hypätään ylös, mutta en tommoista. Siis
Joo, en osaa sanoa. Kyllä tuo joku Georgen oma tota noin ne juttu. Mut toisaalta Georgi on kyllä superhyvässä kunnossa, että en mä lähde kyseenalaistamaan. Yksi kans sellainen, mikä on tavallaan, tai omalla tavalla vähän sellainen hauska. En jälleenkään niinku pahalla sanoa. Mä seuraan Marttiina Aitolehteä IG:ssä. Koska sieltä löytyy jotenkin 10-millisiä autobulletteja. Koska tota noin, niin... Jotenkin voi olla, että en siis ihmistä missään nimessä tiedä, mutta jotenkin jäänyt sellainen fiilis. Niin, siis arvostan häntä ihmisenä kyllä. Mutta sillä on hirveästi noita treenistooreja, ja se tekee sellaisia liikkeitä, mitä mä en niin kuin ikinä oon nähnyt. Tosi sellaisia, niin kuin, no, outoja. Hirveän räjähtäviä kyykkyjä, mihin joku varvistus sinne päälle, ja sellaisia tosi niin kuin nykiviä. Mutta sitten taas toisaalta, että et hän on huippukunnossa, niin tämä mä olen kyseenalaistamaan, että onko joku liike. Niin kuin. Sillä on vaan tosi outoja treeniliikkeitä. Toki se niin kuin triathlonia vetää ihan kovaan tahtiin, joten mikäs minä olen kyseenalaistanut. Sama kyky F7, niin totta! Ja siinä just tuo käsien liikutus tolle. Pitäisikö meidän zopperi tähän joku sellainen salaliittojuttu, että kaapataan toisemme ja sitten vetää, ei meidän pitää maksaa iten. Totta. Ei tehdä mitään. Aattelin, että jos saadaan sellaiset niinku lunnasrahat, mutta sittenhän meidän täytyy maksaa ne lunnasrahat. Mä ajattelin, että se olisi sellainen helppo oikotie rikkauteen. Mutta sittenhän ne menee omasta pussista kuitenkin. Making of Deadly Premonition. 5/5. Hei, lähdetään etsiä niitä avaimia päästä eteenpäin. Meillä on rikoksia ratkaistavan. Älä ota Mission Knife, eli Steel Pipe, eli otetaan se. Kish! Siitä läpi vaan. Täällä on samat tyypit. Most Wanted. Mikä? Mitä tässä on? Kaut. Mitä? En. Mitä tässä on? Normalta kehopaino kyykyltä. No en tiedä kyllä. Final Fantasy 14 saa kyykkäyksen emoten. Vankila voi mennä nukkumaan totta kai. Koska Jorkki on niin kova tyyppi, että se vaan nukkuu sellissä. Siellä on joku potilas. Asiakas. Siellä on kans joku asiakas. Fun fact, se avain on täällä. Mä tiedän se. Mä oon pelannut tän niin monta kertaa, että se on tää avain. Tää avain. Ja toinen, mitä mä tykkään, että tää on random selli, missä on tällainen sänky väärinpäin. Sen takana on ovi. Mähän tiedä yhtään, mihin tää ovi vie ja miksi täällä on ovi, mutta täällä on ovi. Mä en tiedä, kuuluuko vankilasellissa olla muuta ovea kuin se, mistä tullaan niinku kaltereiden läpi sisään. Täytyy myöntää, että usein pelissä First Aid ei ole pelkkä laastaripaketti. Yleensä se on sideharsalta ihan vaan random. Ettei tiedä, mitä siellä edes on. Tästä niin mun mielestä tuo pieni laastaripaketti, niin se nimenomaan on just laastari. Mut sit isompi on taas se medpack. Mutta pienet haavat menee kuule ihan laastarilla kuntoon. Ei sen kummemmin. No, just näin. Joo, hiitti on kyllä tosi oksettavaa, joo. Hyvällä tapaa oksettavaa. Tikkailen kyllä. Ja se on sellaista, missä kyllä niin kuin tappaa itteensä tosi nopeat. Agent York, did you find the key? Sitten katsotaan tästä vitun oravalistasta. Mun mielestä se on tää. Eli meillä löytyy tällä hetkellä long-tailed flying squirrel keys. A key holder with a long-tailed flying squirrel attached to it. Meillä on striped squirrel keys, sit meillä on gray squirrel keys, sit meillä on curvy tailed squirrel keys. Mitä ne taas asioita? You found the key. You found the key. That's the right one. Is it this? Yes, a southern flying squirrel. Thank you so much. Joo, Jarmo, samaa mieltä kyllä. Please go to the meeting room. Et just tällaiset tosi oudot yksityiskohdat. Okay. I'll be waiting for you. Miksi just jotain orava avaimen perä? Mut se on just the chef's kiss siinä niin kuin, et. The victim's name was Anna Graham.
age 18. She just recently graduated from high school this year. Her dream was to move out to the city and become a model. But for the time being, she was working in the A&G diner here in town. She lived with her mother, Sally. Anna's father died in an accident in the lumber mill when she was a child. Her mother is unemployed and lives on the insurance money from her husband's accident. After all, it's a small town with a low cost of living. Financially, they seem to get by fine, and they led normal lives. A normal life is exactly what a curious teenager doesn't want. Nee. It's all starting to make sense, Zach. Tämä on ehkä yksi paras cutscene ikinä niin kuin missään videopelissä. City folk, huh? No, I take that back. All of them can't be as bad as him. And some should have better manners. Huh. This is a good biscuit. I've never tasted a biscuit this delicious. Where in town can I get these? Well, actually, I baked them myself. It's amazing. What are you doing in law enforcement? I'm very particular about biscuits, I'll have you know. The balance of milk and butter you've achieved here. Oh, my. Agent Morgan, the autopsy's ready. You are welcome to accompany me to the Greenvale General Hospital. Emily, you come too. Thomas, stay here and tidy up these files. Yes, sir. We're going to use the car outside. Let's get going. Car outside. You might think this is just a small town police investigation, but our inspections are thorough and solid. I'm hoping you won't slow us down. Saispa vähän tomaksen leivosta. Siis miksi täällä taas western julisteita tai taulu? Tässä on jotain kolme tyyppiä ratsasta jossain ruohikossa. Hänellä oli poliisi, perusta leipo, just näin. Viholliset on ihmismäisiä, joiden kynnet ei tee pahempaa jälkeä kuin naarmut, jos edes siitä. Mutta jossain pelissä, missä kynnet lävistää pelaa, jokin pieni laastaripaikka on hyvin. Ja sideharrassa sitäkin epäilyttää, ettei varmasti korjaa tuota haavaa. Mun mielestä edelleen niin kuin kaikista oudoin tollanen terveysjuttu videopelissä on Resident Evilin kasvit, koska niitä ei koskaan tavallaan niin kuin selitetä, että miten niitä käytetään. Ja niiden muoto on vaihtunut. Ja totta kai sit, niin, no kasvithan niihin liittyy kans, mutta 7-8 chemfluidi on kans sellainen niin kuin mystistä litkua, mitä vaan kaadetaan päälle. The Greenvale General Hospital is down the road by the lake. It's too far to walk. Come on, get in the car. If I'm riding in a car, George, I prefer to be the driver. Me. Can you provide a car for me? What are you talking about? You don't even know how to get there. Which is another good reason for me to drive, George. I need to learn my way around town. Oh, man. Ja siis tää tulee olemaan niin kuin avoimen maailman peli, kun tästä päästään vähän niin kuin tästä introsta ohi. Then I'll ride with you. I want to keep an eye on you. Fair enough. Tarinaa eteenpäin vievät eventit aina tapahtuu tiettynä kelloaikana ja silloin sun täytyy olla paikalla. That means you don't have to learn your way around town. George, we better get moving. The hospital closes at 2100. Eli 12 tunnin päästä. Ei mitään hätää. Ja tuossa nyt vasemmalla alakulmassa näkyy, että meidän tarinaeventti on tosiaan 9-21. Sitten alkaa satamaan, koska yhtäkkiä ilmestyi jostain FBI poncho vaan päällä. Ja lounas on 9-13. Mä mietin, jos me niin mennään eka tonne ja sit voisi käydä lounaalla, jos se onnistuu niinpäin. Mutta niin Resident Evilin Green Herbit. Kun sä otat ne Green Herbit, mutta sitten sä jauhat ne vihreäksi. Sitten ne on yhtäkkiä ruskeita, niin sillä on niinku paperi mukana, minkä päällä se laittaa ne endiin. George, what are you, his mother? Nanomachines. We just need to get the autopsy results. Agent York isn't accustomed to the town yet. Give him a little slack. Niin, George. Well then, Agent York, let's get going. Sure, sounds good. Miten mä saan Tauroksen alas Dark Souls 1? Tarkoittaatko alas, eli siis niinku tapettua? Opi vihollisen liikkeet, opi väistämään ne. Opi ne liikeradat.
älä ahnehdi, ole kärsivällinen. Ja siihen on muutamia kikkoja kans, mutta en niitä paljasta. Mutta sillä pärjää aika pitkälti. Tsemppiä sinne taisteluun. Se ei mikään helpoin pomo kuitenkaan. Se voi siis tippua itse myös alas sieltä vahingossa, mutta... Miten me päästiin nopeita täältä? Mun mielestä me mennään oikealle. Agent Morgan, I can't help noticing you prefer to work alone. Most of the time, yes. Don't you get lonely, flying all over the country alone? I must say I've never felt lonely. Are you married? Unfortunately, relationships and I are fleeting strangers. I don't get on very well with women, you might be surprised to hear. That's because you're young. You notice things like that at my age. You have to treat women carefully, like a thin crystal wine glass. If you don't, they can cut scars on your face, just like yours, right? George, is this an interrogation? I see you're a seasoned professional. But let's not talk about my scar. It was caused by a problematic woman. Well, she got you good. Terribly good. It'll fade away, and nobody will notice it in a week. A week? It's not that light of a wound. Mä oon silleenpä vähän yllättynyt, että noilla on lipsynkki vielä täällä autossakin. Tell me. Is there really koska tää ois sellainen paikka, missä on hirveän helppo luistaa. I'm sure it is small to your city eyes, but any gathering of people leads to all kinds of problems. Fights, runaways, stray pets. You're too fixated on violent crimes. Our job is to guide the people along the correct path, first and foremost. Now that's what I consider to be my duty as the Sheriff of Greenvale. Zach, there he is. The Monarch. In all his glory. Näinpä. Kind of makes me glad that I wasn't born here. Did you say something, Agent Morgan? No, nothing, George. I was just reflecting on a little history. Well, we're in the middle of a homicide investigation. Keep your mind on the matter at hand. Hei, okay, me mennään koko ajan kohteeseen läpi. Right now is driving. Niin, George, me ollaan ajamassa vielä oikeaan suuntaan. George, ja täällä viiti. Joo, siis Gemfloodi toimii myös kankaisiin. Se yhdistää kankaat takaisin ja kaikkea. Chris ja Leonin aineessa, ettei huomaa, että zombit on syönyt puolet äijistä. Vähän vielä vihreitä kasvia otetaan sieltä, nautiskellaan sitä. Ja vilkku päälle. Näin. Tervetuloa sairaalaan. Klippee ressu japsisensuurista ja hyi helvetti japsin tekemä japsin sensuroima. Why even bother? Se on se kulttuuri. Kyllähän ne nyt on tosi paljon tähdännyt länsimaihin, mutta se on kyllä jännä tavallaan, miten siellä sensuroidaan asioita. Mutta se on vaan se. En tarkempaa osaa sanoa, kun en tiedä kautta tunne kulttuuria sen verran hyvin, mutta... Mutta kyllähän Resident Evil on ihan lähtökohtaisesti aika silleen länsimaihin. I guess they wanted to be ready for town-wide food poisoning? No. It's another leftover from the town's prosperous slumber days. Hard to imagine now, though, isn't it? My mother always talked about how energetic this town used to be. Almost like a gold rush, she used to say. Impressive. But the hotter the fever, the faster it cools. And so now there's hardly anyone left to use this place. It pains me to watch my hometown lose so many citizens. Beyond your understanding, I'm sure. Yes, I'm sorry to say that it is. Indeed. That's why this case is our problem. There really isn't any need for you to get too involved. Älä nyt viite, George. Siis minkä takia Emilio on noin hyvän näköinen, niin kuin oikeasti? Siis tämän pelin niin kuin muihin modelleihin nähden, niin musta tuntuu, että ne on panostanut tuohon sille ekstra enempi vielä. Hello, Sheriff. Frankly Fiona, hospital receptionist. Fiona kanssa. Hi there, Fiona. We're here to see Usha. Do you know where he is? I think Dr. Johnson is in the computer room. A computer room? In a hospital? Nice to meet you, Mr. FBI agent. The computer room is where our employees share a computer. Very nice to meet you, too. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. Please call me York. But how did you know I was FBI? Easy. None of the police in this town wear cologne. Oho, oho. K
Georgi, haiset paskalta. Besides, that scar on your face is the biggest rumor in town. Rumors get exaggerated as they spread, even in the countryside. What's that you're reading, if I may ask? Liar's House. Mun mielestä kuulostaa tosi hyvältä kirjalta. You haven't heard of this yet? It's a recent bestseller mystery. It's set in the U.S., a small traditional North American town close to the Canadian border. A peaceful, traditional place. However, that peaceful town is shattered by a terrible crime. The murder of a local girl. And that incident causes grief and sadness to everyone in town. But everyone feels the seditious, heinous, evil still lurking, alive. Yes, much like the situation right now here in Greenvale. Fiona, don't say that. Oh, sorry, I shouldn't have said that. With Anna dead and all. Don't worry. Books are written to entertain, and it's good you're enjoying it. What we're faced with here is a terrible crime committed in a real world. Much different from that of a novel. So there's no need to apologize. Thank you, Agent York. Agent Morgan. Yhtäkkiä pistoolin käteen. Ennen kuin tapahtuu, mitä mä tallennan, koska tämä tosiaan saattaa kaatua. Sensuroit väkivallan peleistä omilla markkinoillaan. Mitä ne kaikki elokuvien painesuihkuverät tähän asti on ollut? Miksi yhtäkkiä peleissä? En osaa sanoa kyllä. Onko siinä ehkä tavallaan jotenkin se eri media? Eri säännöt? En tiedä yhtään, mutta onhan se aina vähän sellainen hauska. Mitäs Fion? Dr. Johnson should be in the computer room. Alright. Mitäs mieltä Emilian tästä kaikesta? Why? What's going on? Olisin halunnut vaan jutella sinulle. To the computer room! Let's go. Pelin vaikein pusle. Siis niinku oikeesti. Mä oon nähnyt, kun tosi moni pelaaja on kaatunut tähän pusleen. We couldn't find him. Fiona needs to check her information. Goddamn Fiona. No, I don't think so. Does the doctor like playing games by any chance? What do you mean? There's a message on the computer. And a card key already set in place. The king passes the rook and meets the bishop. The knight takes a pawn along for the queen. What does that all mean? It's a simple puzzle. Zach, let's take him up on his challenge. You can do this, right? Siis tää on niinku oikeesti maailman paskin pusle sen takia, koska tää ei oo mikään pusle. Mut kaikki olettaa, että tää on pusle. Myös minä mukaan lukien odotin, että tää on pusle. Mut tää ei oo tympi. Emilion peli vaivu. Onhan se vähän siinä aineesta kyllä sille. Biisi tulee aina yhtä puskista. Se on kyllä vähän, se tulee hauskasti sieltä. Tauros tuohittaa. Tuuhittaa mut, ja en osaa väistää. Se on kisuotto, se on Dark Souls. Siinä vaan täytyy oppia väistämään. Täytyy löytää se ikkuna, milloin tehdä rolli. Ja totta kai aina riippuu vähän se, että millaiset varusteet sulla on, että millaisen kuperkeikä sä teet, onko se sellainen hidas vai onko se nopea, suosittelen aina nopeaa rollia. Eli silloin kannattaa vähentää sitten varusteita päällä, niin se jaksaa sen tehdä. Mutta se on sitä kärsivällisyyttä, opettelua uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja jokaisesta kuolemasta pitää aina oppia jotain. Se on vähän niin kuin se Dark Soulsin juttu. Sohrulle kanssa tervehdys, sanoinko? En ole varma, sanoinko. Juoksuanimaatio 5/5. Mä tykkään kyllä kans. Tyydyttävä paiskausta ovista sisään tässä pelissä. Se on kyllä, joo. Negatiivista palautetta ei saanut Steamissa. Onneksi osa enkkua hyvin. Joo, tää on tosi tosi ristiriitainen peli, että jos sä meet kattoo jotain metakritiikkiä. Mä en tiedä, mikä tässä itse asiassa on metakritiikki, mutta arvostelut on siellä tyyliin niinku 20-90. Niin se on. Jengi joko tykkää tai ei tykkää. Mut joo, siis King passes a rook and meets bishop. Knight takes a pawn to the queen. Eli sehän kuulostaa siltä, että kuningas ohittaa tornin, joka tarkoittaa sitä, että mun mielestä torni olisi eka, jonka jälkeen tulee kuningas, ja tapaa bishopin, jonka jälkeen tulisi lähetti, ja knight takes pawn to queen, ja sit se olisi niin kuin ratsu. Eikö se näin pitäisi mennä? Mun mielestä tämä olisi aika looginen. Mutta ei missään nimessä ei ole näin.
Zach, something is still missing. We need God more clues. Vaan sun täytyy laittaa ne siinä järjestyssä, missä ne mainitaan tuossa. King, Rook, Bishop, Knight, Pawn, Queen. Siis tää on silleen niinku typerä, koska tässä tota noin niin ei sinänsä ole pussle. The doctor awaits below with the deceased. Another code? Millään logiikalla Rook ennen Kingia. Vittu merkkari. Siis kun se sanoo, että Rook passes the king, eli Rook ohittaa kuninkaan, niin silloin mä ajattelin, että kuningas tulee ensimmäisenä tornisen jälkeen. Mut joo, tää on se ensimmäinen, mikä erottaa Jukan takavasti. Näinpä. Dr. Usha is below with the deceased. With Anna. Below being underground, I take it. Simple. Ding, ding. Then it's time to meet the mischievous architect of this little game. Nah. King passes Rook, oliko se näinpä? Mut joo, kuitenkin pointti se, että niinku tavallaan sä luet sen ja mitä siinä tapahtuu. Ja sen mukaan laitat ne jutut. Ja sit kun tännekin on vielä laitettu nämä julisteet, että olisiko näistä jotain osviittaa, että miten ne pitää olla. Mutta ei, siis se on vaan, että sä laitat ne siinä järjestyksessä, mitä se mainitsee. Kiva seurata tätä peliä pitkästä aikaa, tuli pelattua boksilla. Joo, Jusulle kanssa terveydys. Boksillahan tää on siis todella toimiva. Varmasti edelleen paras alusta, millä pelata. PC-versio ja meillä on DP-fiksi tässä, ja se yllättäen toimii. Mulla viimeksi ei ollut sen kanssa oikein. Me ei tultu yhteisymmärrykseen, mutta nyt tää pelittää, mikä on ollut ihan sellainen kiva juttu. Jos DP-fiksi toimii, niin sit PC-versio on todella hyvä. Tässä on muutama kohta. Tämän sairaalan jälkeen tulee sellainen, mikä on 95% todennäköisyys, että tää niin kuin crashaa eikä pääse eteenpäin. Joten toivotaan. Mä tänään testasin ja mä speedrunnasin tänne ja se ei crashen, joten toivotaan parasta. Toivotaan parasta. Ish! Läpi vaan ovista täysin. Mistä oli? Tää oli. Ja siis asioita, mitä koskaan ei pelissä huomaa, mutta sitten kun sä rupeat niitä huomaamaan. Caution your body. Onko mä edes? Mä oon vähän edes kyllä. Pitääkö mä mennä jonnekin? Ehkä mä teen näin päin. Eikä nyt mä en näe mitään. Per examination service, registration and filling blood. Onko se dollarimerkki, Shrine Collection, X-ray room, chest X-ray, polyclinic rooms, exam of the internal medicine, men and women, premarital exam room, surgical exam, premarital exam. Joo. Yes, your doctor told us that you are to be our patient. Accept our enthusiastic congratulations. And we'll wish on your coming event. Tai C-event. Mä uskon, että se on event. Ei, kyllä se on C-event. And be assured that we have a very personal interest in your case and have already taken steps to see to the that your stay in the Palo Alto Hospital will be pay us a social visit before you enter. We want to meet. We want to mend and agree you for yours. Hallo? Mitä? Anteeksi, mitä sanoit? Love your eyes. Like your eyes, va-ha-ha. Registration, fill room 8. Therapeutic see what blood, Shrine collection. X-ray room, hello kitty. Chest X-ray. Fafa my girl. Polonic Mekines, exam of internal medicine, okay. Joo, totally makes sense. What the? Lore, joka menee ohi tosi monelta. Kyllä. Mä muistan, täällä oli joku vielä. Olisiko täällä ollut joku vielä, missä oli todella, vai oliko ne nimenomaan nää taulut tässä? Olisiko täällä tota noin, niin
Dead House ja Sleep Lab löytyy tuolta vasemmalta. Joo, okei. Okay. Dissecting roomi, dead house, sleep lab, toilet, power room. Alright. Mä tykkään niinku dead house. Se on mun mielestä aika sellainen. Hikistorage on kans vähän sellainen, et mikä? Ja mitä siellä oli? Mut joo. Se on. Vähän tota noin. Piti saada jonkunnäköistä grafiikkaa tänne seinille ja tota. Tosiaan laitettiin tollasia tauluja tänne sitten. Hyvin mystisiä. Love your eyes. Muistakaa se, katsojat. Rakastakaa silmien. Joo, kriittinen. Joo, tää on nimenomaan tän se tota noin, toimintakohtauksen jälkeen settin cutscene, niin sitä joko kaatuu siihen, tai sit pääsee aika pitkälle taas kaatumatta. Primer XM. Save your life. Mä tykkään tuo like your life, wahaha. Joo, okei. Okay. That's cool. Mut sen takia kannattaa aina seivailla tässä. Ja mä muistan se, että jos ottaa sitten tota yhteensopivuus tilassa, käy eri windowsit läpi, niin joskus saattaa päästä läpi siitä jutusta. Muksuna katsoin Starship Troopers, mikä on maailman paras elokuva, yksi niistä on ehdottomasti. Tajusin myöhemmin TV-lehdessä arvostelut yksi tähti, tajusin, että arvostelut korruptioita paskia, jotka ei tiedä mistään mitä. Niin, se on vähän kans sellainen, että onko se sitten tavallaan niin kuin... Niin, no joo. Mä en itse aina oikein niin kuin arvostelijoita, koska arvostelijat monesti ehkä just kattoo vähän sellaisia eri asioita. Vähän riippuu arvostelijasta kanssa. Ehkä just tuollaisia niin kuin elokuvateknisiä juttuja. Dikkailee siitä. Let's get started, fiiliksestä shall we? Näin päin pois. Asha Johnson, doctor. This is Agent Morgan from the FBI. Nice to meet you. Joo, nimenomaan tuo, että ei tota noin. FBI Special Agent Francis York Morgan. Please call me York. Please call me York. Everyone calls me. Emilillä tuonne pieni virne päällä tuossa vieressä, on vissiin pari kertaa kuullut toi. Well, Agent York. Niin ei missään nimessä, kyllähän siinä täytyy olla vähän niin kuin... Let's just say I've dealt with corpses before. Tota noin, niin. Lukijalla kans vähän niin kuin... Did you create that yourself? Mm-hmm. I just wanted to see if our FBI agent could handle Jorgi the task. Just. I see. Well, it was pretty fun. Oh, I'm glad you liked it. Niin, eli ei kannata arvostelijaa kuitenkaan niinku, don't have much time. Ihan niinku 100% uskoa. Et siinä on vähän kans kuluttajalla se pieni vastuu sellainen, tai lukijalla. Next time, try challenging us without obstructing an investigation. You've angered the monarch. God damn it, Asaya. From the onset of rigor mortis, the stiffening of the muscles, the time of death is estimated to be between 20 and 2200 hours. That's still quite early for such a crime to take place. Note that there are two exterior wounds, pressure marks around the neck, and a long cut running from chest to abdomen. Blood marks on her right hand tell us she was gripping something round in her right hand. Her skull is also fractured, but that is unrelated to the cause of death. It probably happened to her after she was killed. Now, I first thought death by suffocation. Due to the marks on her neck. But after further investigation, I now have a different conclusion. The direct cause of death was loss of blood from the wound. Which means? She was cut up while she was still alive. Damn. Yes, a sharp knife was used. Eli siis hän on se tyttö, kuka oli köytettynä siihen puuhun vatsa auki välin introssa.
The excessive loss of blood from her internal organs is what actually killed her. Her nails are clean, and with no skin cells from the attacker. She also doesn't appear to have been bound nor badly beaten. She was apparently killed without resistance. The most tragic thing, however, was that she was unable to speak her story to anyone who could hear her cries. The perpetrator cut out Anna's tongue. Well, I believe she was drugged first to phase her consciousness, and then the killer killed her. Now, the killer most likely has a deep, traumatized past concerning women. He probably cannot converse with them normally. Cutting out the tongue suggests a very lonely individual. Either that, or a truly hardcore sadist. He must get off on watching women suffer, especially when they can't answer back. Now, he watched as the blood pumped from her body, as she gradually grew cold. Now, a case in Seattle in 1985 was much like... Usha, please, limit your report to your findings as a doctor. Criminal profiling is my job. Niin. Rupee flexaan siinä sun yrityksilläs. You're wrong, also. Niin, kaikki meni päin helvettä. Anna died fully, deeply, painfully aware of what was happening to her. But, Tell me, what time did it stop raining on the night Anna was killed? Just before I went to bed, right after the movie on TV ended, so... around 1 a.m.? What movie was it? An American Werewolf in London. Directed by John Landis, 1981. Voi vaan dropata tuossa leffa fakta toi. By the ending song, Blue Moon. Ei tota. George, would you mind if I examined Anna myself? Jorkki on kyllä lämmöpä. What more do you hope to find? Lääkäri olikin profiloi. Ei ollut onneksi. I'm sure I mentioned that I have a personal interest in cases like these. Yritti kuitenkin vähän tuolla. Saksofonista, ai että. Päästä vähän tarkkailla, mikä täällä on tilanne. His age isn't immediately apparent, though he can't be that old. Looks like a trustworthy doctor. We shouldn't stare at her for too long. Mä muistan, että me ollaan yritetty kyllä tuijottaa häntä hirveän kauan, mutta hän ei tee oikein niinku mitään. Muuta kuin liikkuu tuolla pikkasen. Mä ajattelin, että tuleeko nyt sellainen kiusaantunut. Me vaan tuijotetaan sitä, mutta... Mitä Georgi on mieltä? Still no hint of a smile. There's no reason we should focus on our efforts on George. Selvä homma. Traces of evaporated liquid around the eyes. She must have cried before she was murdered. Judging from the impression, she was holding something in her hand, but it was removed about 6 hours after death. The object was circular with the relief shaped like a peace mark. She's neatly wearing fake fingernails. Beautiful blonde hair, stunning even in death. Tongue has been removed. Look at the edge of the stump. On siis, on 90% varma, että nämä leffafaktat, mitä tämä heittää, on oikeita faktoja. Ja edelleen siis tästä biisistä mä tykkään todella paljon. Tämä on myös tosi haikean kaunis kyllä. Zack, it's all starting to come together. The perpetrator stayed with her for at least 2 hours until it stopped raining. At the estimated time of her death, it was still raining. But you can still see tear marks on her cheeks. That means she was killed under a roof somewhere. She was then carried into the woods after it stopped raining. There is one other thing. Her tongue was removed with a very blunt knife. In fact,
It's more likely it was simply chopped off. Asha, are you a passionate man? Well, not particularly. But I am man enough should the moment call for it. George, how about you? I'm very passionate. Yes. Especially when it comes to women. But I don't see what that has to do with anything. George, the perpetrator is just like you. He's passionate about women. He's a passionate kisser. This was a kiss of death. The perpetrator bit off Anna's tongue. We'll never get a dental print from a wound like this. Lääkäri on murhaaja. But this is still Anna hovimestari tai lääkäri. Tai mummo. Se on kans yksi. Old-time all-American sightseeing tour just came to an end. This case is now under the jurisdiction of the FBI. Boom. I'm assuming command. I'll need you to assist me in the investigation. What in the hell do you mean, Agent Morgan? I know I said I was passionate, but you can't think I did this. That's not why I'm assuming command, George. You're a suspect just as much as every other passionate. Puutarhahoita. Se on kanssa yksi epäilty aina. Siis kaikkiaan täällä on epäilty. Ei tainnut olla ensimmäinen punainen siemen, mihin törmätään matkalla. Ui, mitä olen viekas ilme Emililla täällä? There you go. Amazing, huh? I'm sure you have a lot of questions, but most of the details are top secret. George, Emily, we should be going. No need to stay here any longer. Okay. I have to sign the release. Just give me a moment. Very well. I'll go on ahead. I can't take it any longer down here. That was the tupakil. Bishop takes queen. His rook takes your queen. Then your knight takes rook. Checkmate. And checkmate. Huh? Tää oli shakkipelit tällä taustalla. My first victory in the Grandmaster ranking. Let's go. Voi samalla tossa niinku ratkaista murha ja kaikki. Sekä myös ei runtime error. Mitä ihmettä tapahtuu? Deadly Premonition, Director's Cut, DPX lakkasi toimimasta. Nei! Hei, tullaan kohta puoli takaisin. Täällä taas kiusallisen kaatumisen jälkeen. What the? Siis yksi, mitä mä en ole rehellisesti vieläkään aivan varma tästä Zach, tästä pelistä, on siis tämä. Ja mä toivon, että mä tällä pelikerralla tiedän, että mikä. Mä en yhtään muista, onko se tässä selitetty, vai onko se vaan niin kuin, onko se, niin, mikä juttu. Mutta siis se, että onko oikeasti tää sairaala nyt, onko mä täällä sairaalassa, onko mä jossain toisessa ulottuvuudessa, onko nämä Yorkin päänsisäisiä juttuja, vai onko täällä oikeasti jotain juuria ja tällaista mönjää ja zombeja. Sitä mä en tiedä. Ja mä toivon, että siihen saatais ehkä selkeys tai selvyys. Tän pelailun aikana. Mä en niinku rehellisyyden nimissä muista ollenkaan, että kertooko tää peli. Kellokin menee ihan saatanaan. Menispä työpäiväkin noin nopeata, paitsi toiseen suuntaan. Ois ihan 5/5. Anna, olet hengissä. Mitä hittoa? Perus torstai tuossa sairaalassa, se voi olla. Olet ihanaa teetä, metsämansikan makusta. Musta jotain muumiteetä joskus ollut. Ei ollut varmaan muumiteetä, tuo nimimaa oli sellainen. Sellainen mikä kuulosti tutulta. Mitä itellä joskus ollut. Tässä enempi kans kyllä teitä.
teitä juoda. Ten millimeter out of bullets. What? Anna, wait up. Oh god, se nurse. Amazing. Amazing. Nice. She did. Yes. Speedrun. Yksi luoti päähän riittää. Näillä vaan menee niin hirveän kauan kuollaan. Sen takia niitä kannattaa ampua kahdesta. Koko paikka täynnä juuri punaisia mömmiä puoli kuolleet. Eka reaktio pakenemisen sijaan. Mene lähemmäs ja soita puhelu. Pitää tallentaa. Pitää reportoida se. Raportoida. Virastolle. Eihän siinä muuten tota noin. Ei kukaan usko, että tällaista on tapahtunut, eli mä oon tästä kertonut kellekään. Yes. Amazing. Yes. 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 Eikä kukaan synny mun jalko. Amazing. Tydydy. Ja se tipu. Autobulletteja, no ei sun. Yes, amazing. Onhan nää zombia nyt kanssa vähän tällaisia. Ja kun mun mielestä ne sanoo, että I don't want to die. Yes. Mikä itsessään on mun mielestä aika silleen surullista. Et onko ne jossain tavallaan, ollaanko me jossain sellaisessa välitilassa tai sellaisessa niinku... Missä me ei olla vielä hyväksytty tätä tilannetta. Tai missä nuo ei ole hyväksynyt sitä omaa kohtalonsa. Keitä nuo on? Miksi ne on tossa kunnossa? Mut ne ei selvästikään halua kuolla. Mystistä. Kuusenkerkkätei on hyvä. Tuoreita kuusen silmän alkuja. Huuhtelee niitä ja pistää kuumaa vettä ja hautumaan hiukan hunajapia. Okei. Okay. Jännä. Onko tämä Silent Hill? Niin, en tiedä. Tumpelun kanssa terveydessä. Voi olla Silent Hill kanssa. Varmasti sieltäkin ollaan lainattu asioita. Koska kyllähän tää on taas niinku tosi paljon verrattavissa. Verrattavissa. Just siihen, että ollaan sellaisessa välipaikassa. Mut kun sitä mä muistan ihan, että kertooko tää peli jossain vaiheessa. Ei tarvi sanoa, jos tota noin kertoo. Eikä me varmaan selvitä. Just niin se, että... Selitetäänkö tavallaan tätä kohtaa, näitä taistelukohtauksia koskaan. Tai sit oikeesti ollaan vaan niinku tosielämässä ja Jorkki on hirveässä psykooseissa räiskii siellä sairaalan käytävillä vaan menemään. Joo, muuten pistollissa on loppumattomat kudit, kyllä. Eli se on vaan lippaan koko aina, mitä se ilmoittaa. Tässä on muita aseita saa ostettua ja niitä saa avattua. Ja sit koska tää on videopeli, niin niihin saa myös loppumattomat panokset. Mikä on sellainen, mitä me tullaan hyvin nopeita tekemään yhdestä sivutehtävästä. Koska pistoli rupeaa käymään sitten jossain vaiheessa vähän silleen niin työlääks aseeksi, niin me hankitaan itsellemme. Esim. Me ollaan saatu tuohon 10 milliseen panoksia, niin ne on sellaisen submachine gunin. Myös haulikko on hyvä. Ja niistä saa sitten sivutehtävistä palkintona, jos jaksaa tehdä, niin saa loppumattomat panokset, niin mikä me tullaan ehdottomasti kyllä tekemään, koska... Eikö täältä me tultu? Mennään tänne. Joo, tämän vuoden aikana pitäisi vissiin kakkonen tulla PC:lle. Sieltä pusketaan läpi. Eikö täältä me tultiin just? Fuck. Tiputti itemi, pakko hakea se. Eikinä se on. Toolboxen vaan. Autobulletteen. Loutsomille kanssa tervehdys, joo. Tässä justiin striimi alkuun tarkistettiin, mikä tilanne on. Ei ole vielä vissiin mitään sellaista niin kuin virallista päivämäärää annettu, mutta 2021 pitäisi olla kyllä niin kuin kakkosen PC-käännös. En toisaalta kyllä lähtisi odottamaan siltä ihmeitä, koska tämä perus, tai ykkösen PC-käännös, tämä Director's Cut ilman näitä päivityksiä. Vaikka mä twiittasin tänään vähän siihen malliin, että tämä meni ilman DP-fiksejä sun muita.
Mutta mulla, vaikka peli oli poistettu, niin oli valitettavasti jäänyt vanha pelikansio sinne, missä se DP-fiksi oli jo valmiina, ja sitten se asensi sinne päälle, ja sen takia tämä toimi niin hyvin kuin itsestään. Eli ilman fiksiä ei edelleenkään peli oikein toimi. Sama studio mun mielestä tekee sen käännöksen, joka teki myös sitten niinku Switch-version tästä ykkösestä, joka tulee tekemään myös sitten, tai teki myös kakkosen. Ja. Eli se Toybox, onko se julkaisija vai mikä se, en tiedä. Sieltä ei hirveän hyvää laatua, kannata odottaa. Ja vähän huolettaa kyllä. Miten tiippiin me mennään Yorkshire-settiin tässä vaiheessa? Koska tässähän voi spekuloida aika paljon, että mikä on totta ja mikä on ei. Joo, siitä kanssa sellainen pieni varoituksen sana chatin puolelle tässä vaiheessa, sekä myös sitten sinne YouTube-kommentteihin, että Yorkshire-skenee tullaan kyllä. Totta kai saa spekuloida ja se tuo mun mielestä hyvää keskustelua. Tällä hetkellä me tiedetään tilanteesta se, että York siis puhuu jollekin. Ja pelin alussa, kun hän kysyy Zack, kuuletko minua? Niin meillä pelaajana on mahdollisuus painaa nappia, että kyllä, kuulemme. Mikä ymmärtäisi tai antaa ymmärtää sen, että me oltais Zack. Ja onko tilanne niin ehkä peli kertoo myöhemmin. Menee tiedä. God damn it. It was locked. It's a police. It's a cop. Great. Amazing. Voi vaan saada rahaa, kun tappaa poliisi. Kerkes mennä tolvaan taakse, nyt vaan musiin. Bullseye. Yorkshire-säkki. A smashed wheelchair, I think I see a bullet holes here. Missä? Tässä maassa vai seinässä? Mä näen missään mitään. Amazing. Sieltä tuli Dude, mä olin menossa hakea jotain juttua. Get the fuck out. Mikä sä oot? Outbullet. Lisää toolboxia vaan. Eli me voidaan X määrä käyttää, tai pitää kantaa mukana, ja sitten tuo toolbox on se inventori, mihin me saadaan heitettyä. Look at this blood, oh my god, this blood. Nier replika. Onko sekin? Niin muuten on toi boksi. Sehän taas on tosi hyvä käännös. Mitähän vittua? Anteeksi. What the? Koska sehän PC taas toimii aivan erinomaisesti. Siinähän mitään ongelma. Onko se vaan, että tää moottorin paska? Tai sitten niistä on tullut hyvä studio. Ei voi tietää. Niin, vähän budjettikysymyksiä, joo. Se, vaikka nyt sekin tavallaan on, toki ehkä niinku automatan myötä, niin replikantti nosti päätänsä myös aika hyvin. Mut jos nyt lähdetään vertaa sit kuitenkin niinku peleillä näkyvyyttä, niin japanilainen sekoilu India kauhu versus sit kuitenkin aika isosti myös niinku maailmalla menestynyt automata. Niin, kumman pelin saatiin mato siinä. Kumman pelin PC-käännös saa. Ui saatan, se oli... Kävi kiinni! Get it off! Jork, ryhmipako! Ryhmi täysin! Ei, sieltä tulee toinen! Limbonainen! Yii, loputon kombo! Ikinä ei oo käynyt näin huonosti. Mihin me nyt mennään? Nyt me mennään takaisin tänne päin. Nouse ylös! Jork! Hei! Mä hakkaan ne putkella. Saatana! God damn it! Jännittää tilanne. Herran jumala. York sandwich. Ääni ei sovi tähän siis meidän ääni ei sovi tähän naamaan. Mitä helvettiä? Yorkin äänihän on täydellinen. Eikö meillä ole sitä korttia velata? No voi pers.
Siis Yorkihan on, sehän on täydellinen. Täydellinen hahmo. Ei ole parempaa. First aid kit, small. Hirveästi tarjoa medium. Tai näitä first aidia kyllä. Ihan kun mä tarvisin sellaista. Niin. Mut joo, toivoisin kyllä, että ainakin niinku Switch-versio parempi. Ois tää kakkosen PC-käännös ja sit se, että et toivottavasti sit ois mahdollista, että fanit sais korjattua se, jos ei muuta. Jos ei muuta. Zwing! Ota siihen tallennuksen, koska tää peli saattaa kaatua koska tahansa. Ja tähän tallennukseen päätä myös tän kertaisen jakson, koska tää peli saattaa kaatua koska tahansa. Kiitoksia paljon seurasta. Minun nimi oli Merkur, tämä oli palanen Deadly Premonitioni. Ja tämän pariin tullaan palaamaan ihan tuota pikaa uudemman kerran. Ei muuta kuin oikein loistavat jatkot, pysy mahtavana. Nähdään seuraavassa jaksossa. Bye bye. Oh.